Tervetuloa tänne näin ja nyt me aloitellaan, nyt me tehdään taas puolestaan jälkiruoka tähän vielä lisäksi jälkiruoka. Jälkiruokana meillä toimii mustikkapaistos, jonka me tästä läjäytetään kohta. Ensimmäisenä tähän tarvitaan siis talkkunajauhoja, ruisjuutaleita, vegaanipähkinöitä ja manteleita, sokeria, voita, mustikkaa, perunajauhoja, kardemummaa. Ja päälle sitten tarjoilessa vaniljakastiketta. Eli ensin otetaan tästä sekoita muruseoksen kuivat aineet, eli siis talkkunajauho, ruisjuutale, vegaanipähkinöit ja manteleita. Lempipeli on poker. Teemme täältä tämä. Onks tämä? Joo. Verona jo vai eiks olla? Ja ne tulee siinä. Pähkinät. Ja tästä. Pähkinät. Ja sitten sokeripokerit tässä. Nyt otetaan täältä yläreikä. Meillä täällä on kuitenkin ohjelmoja. Tää on sopiva. Noin, tässä on tämä. Noin. Sitten tässä on tää. Olis tämmönen desilitraa. Gramma ja desilitraa. Gramma. T-lusikka tossa. T-lusikka. Sitten gramma tulee tässä. Ja desilitraa. Desilitra tulee tässä. Joo. Eli ensimmäisenä talkkunajauhoja tulee 2/3, eli vähän yli puolet. Vähän yli puolet desilitrasta tulee talkkunajauhoja. Eli se ne tuolla ne on ikkunan vieressä. Täällä? Ei ole, kun on ikkunan vieressä. Ikkunan vieressä. Ikkunan vieressä, ei ole tuolla. Hapankoon. Tossa ei, kun tossa ne on. Tossa ne on. Ja nyt tulkeahan mukaan tänne näin ikkäästi ja sitten mä laitan myös teille lähikuva tulee tähän näin nyt.
Niin nyt. Johan meni, mutta vittu. Näin. Nyt. Tuokaa tänne mukaan. Ja nyt ensin me laitetaan talkkunajauhoja 2,3 dl, eli vähän yli puolet. Vähän yli puolet. Vähän yli puolet. Sitten ruisiutaleita tulee kans vähän yli puolet tulee ruisiutaleita. Vähän yli puolet tulee kans ruisiutaleita. Näin. Noin. Ja sitten seuraavaksi otetaan pekaanipähkinöitä ja manteleita, kun vaan muskutaan tänne. Ja nyt sekoita. Eikä nyt seuraavaksi laitetaan sokeria vähän yli puolet tästä. Vähän yli puoli desilitraa tulee. Vähän yli puoli desilitraa tulee sokeria. Sitten voita laitetaan ja voita tulee 67 grammaa. Elikkä tässä on 50 grammaa, niin
vähän yli 12 vuotta. Tai jossain tossa kohtaa oli kuitenkin. Mä jälkeen vein, mä katson kaiken. Joo. Eli turpitteessa niin tossa on 50 grammaa tossa näin. Jos näette tossa, niin sitten vähän jos on vielä tossa kohta. On. Voita tuli siis 67 grammaa, eli se on kuitenkin tuommoinen on 67. Nyt näin. Ja nyt ylipitää tämä. Elikkä laitetaan tänne käteen. Ja tulee kans täällä niinku neljälle annos. Siinä on enemmän tehdä tätä, niin enemmän syöjiä, niin lisää vaan näihin mun sanomiin määriin, niin tuplat sitten, niin tupla on niinku, tuplat on, niin tällä lailla niin on niinku yksi lisää. Tuplat, niin se on neljä lisää, niin tätä. Elikkä se oli tätä. Kahdessa on yhteensä tekee tuplaa. Täällä on hyvä neljä, ja jos nää tuplaa, niin sitten tulee kaksi. Kymmenet neljä. Kaikki tuolla. Kaikki tuolla. Hei. Tämä on kääntä sitä. Tämä on hyvä, että hän on. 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 Tämä on
Vielä tarvitaan niitä lisäaineita, mitä sinä on laitettu. Ja sitten jälkeen tuota noin, niin se ollaan tehty, sekoitettu muruseoksi kuivattaneet, eli talkkunajauho, ruishiutaleet, sokerin, voin kanssa keskenään nypitty sitä, että sitä hyödyntää taikinaa tämän massaan. Ja sitten seuraavaksi, eli mustikkapaisto. Siitä sekoitetaan täytteen ainekset, sitten toisessa kulassa sekoitetaan täytteen ainekset, eli täytteen ainekset. Ja siihen käy sitten tämmöinen pieni emahti pieni käsittely. Vaikka ihan tällainen. Näin. Elikkä mustikkaa. Mustikka, sokeri, perunajauho ja kardemumma. Perunajauhoja tulee vähän yli puoli desilitraa tulee tätä perunajauhoja tänne. Missä ne perunajauhoja tässä? Vähän yli puoli desilitraa. Otan melusikka. Se suuri pitää tämmöinen vähän yli puolesta näkee. Vähän pois. Näin. Vähän ehkä. Nyt se aika on vähän yli puolesta. Ja sitten sokeria tulee ja 1-3, eli sokeria tulee vähän alle puolet tulee sokeria tulee. Vähän alle puolet. Ja sitten kardemummaa tulee kans. Eikö tarvi muuten ruokata? Vähän olen vuoro. Eikö? Se tulee kans. Joo. Noin sitten kardemummaa tulee 2-3 eli vähän yli puolet teosikasta. Missä meidän teosikka on, niin se on tässä. Tästä. Vähän yli puolet takatommaa tulee. Ja
tossa on niinku teosikka. Oikein jossain. Tossa suurin piirtein. Noin. Ja sitten mustikoita 200 grammaa tulee yksi tähän. Näin, mustikoita 200 grammaa. Eli katsotaan. Aika mustikoita tulee. Siellä vaan myös haluankin elää. Joo, sit se koitetaan täyttänyt kaada kuokkaa puheen päälle murusta. Joo. Ja mustikoita se 200 grammaa. 200 grammaa mustikoita. Tässä 200 grammaa tässä pussi, niin kaikki ei laittaa. Se kotetaan kesken. Näytti jotain. Se koitetaan näin, että jättää. Mietitte näin, että saa kohmisella tehdä. Tota, nää kyllä menee uuniin, mitä kohtaa tee sellaista.
kaadetta, mitä sitä sitten sanottiin. Nyt eli kun vuokaa laitetaan tänne. Vuoka tarvitaan. Virkka vuoka tarvitaan. Virkka vuoka, missä on? Tarvitaan virkka vuoka. Mä menisin tähän. Löytyy virkkuvuoka. Ja näin, eikä. Noin. Nyt tietysti siinä. Ja laitetaan tää taikina tähän. Pitäisikö tää laittaa pienempää? No, riittääkö tästä? Tää on 4 annos. 4 hengen annos. No voiko sitä tehdä vähän lisää? Häh? Voiko sitä tehdä vähän lisää? No. Mä oon tehnyt koko ajan 4 hengen annos on mukaan, että sit pitää tehdä kaikki alusta. Mitä kun mä sanoin, että tein 4 hengen ohjelman mukaan, se tarkoittaa, mä oon näitäkin lisännyt 4 hengen annoksen mukaan. Kaikki on laittanut siis. Myös näitäkin on laittanut. En tiedä paljon sit on tarkoitus olla siinä. Häh? En tiedä paljon sit on tarkoitus olla siinä pohjassa. Onko sitä tarkoitus... Se laita. Sitten pitää tuplottaa lisää. Mutta ei paljon kyllä. Häh? Onks siinä tätä? On. Minä niin se pitää laittaa. No, mä katsot tehdä 4 hengen annoksen mukaan. Mä ymmärrän! No se ei tarkoita pelkästään, että tuolla sitten näitä muitakin pitää lisätä. Muitakin on siis tuolla määrä, niin tulee 4 hengen annoksen. Ja muutkin on silloin 4 hengen annoksen mukaan. Niin no mä en tiedä, mihin sä sit laitat sen. No anna sit. Pitääs näyttää. Ottaa yhteen pois, nyt se on laittaa. Joo, se on. Tässä. Tähän mä sen laitan. Sen paikan. Olisiko sen pitänyt vähän kylmettyä, että sitä olisi painella? No ei, se menee uuniin. Uuni voi sitten laittaa lämpiämään. Sen jälkeen jäähdytetään. Ja äiti, voiko tän laittaa, kuulko? Kysyn äiti, että voiko?
Kuuleeko sä, äiti? En. Mutta voiko tämän laittaa sinne juurikoille? Voi. Hyvä. Laitan sen tähän. Tämä on posteri tähän. Tähän näin. Ehkä voit tehdä vähän lisää tätä. Tehdään tähän tämmönen, niin voit tehdä vähän lisää. Tee vähän lisää sitä. Kuuleeko sä? Nyt ymmärs. Käskin sinut tekemään vähän lisää. Ei kuule eikä tämmöistä. Noin. Tehdään vähän lisää sitten, elikkä. Tehdään tässä sitten. Laitan tässä. Elikkä. Toinen tällainen. Sitten tulee sitten 8. Elikkä tarkkena on jo 2-3 vähävuodetta, mutta ne on ja niitä me en laita, kun alkaa sitten pitää. Laitetaan, kun siinä itsessään jo on jo talkkuna ja uhan, niin laitetaan vaikka tuolla piirtein tuommoinen vähän alle, kun siinä on jo. On jo niitä. Laitan nyt eteen. Ruisiirtoleita 2-3. Elikkä vähän yli puolet ruisiirtoleita. Vähän yli puolet. 5 litrasta. Lopitetaan. Tässä tulee 8 annos nyt. Metanolaa. Se haittaa vielä nyt. Sokeria tulee vähän yli puolet kanssa. Vähän yli puolet tulee sokeria. Vähän yli puolet tulee sokeria. Vähän yli puolet tulee sokeria. Näin. Suurin tuommoinen määrä. Noin. Sitten valjavoita 67 grammaa, niin riittääköhän tästä? Riittääköhän tästä? Mikäs se on? Myskytteli. Niin laitetaan tää kokonaan tänne, tää loppu tänne. Kokonaan tää loppu tänne. Näin. Loppu kokonaan sinne. Näin.
sinne. Ja sitten... Sitten voin nypyneitä astikossa. Kunnes siitä tulee hyvä taikinamassa. Siinä kiinteytyy nyt myös. Noin. Sitten. Nyt kun tuo on riittävästi kekittää, niin sitten laitetaan sitä. Sitten voidaan voi jatkaa tätä tästä. Tätä vähän lisää tässä. Niin. Nyt se pitäisi liittää.
Noin. Nyt sit tulee hyvä. Riittää hyvä. Nyt se on aika hyvä. No nyt se on aika hyvä. Noin. Joo, siinä. No se on siinä se. Ja sitten me laitetaan sen jälkeen tähän. Sen jälkeen. Nämä kaadetaan tänne pohjan päälle sitten tämä. Pohjan päälle ja tasoitellaan vähän. Laitetaan mistä tasoihin. Se on siinä. Mitä sitten? Ruispähkinä, eli nyt otetaan tämä pähkinä juttu seuraavaksi valmistukseen. Eli tarvitaan
26. Sitten tämä pyyhä. Sitten sinun jotain mitään. Keikarin nuija. Keikarin nuija. Mantelit. Vähän yli puolet. Vähän yli puolet. Valtio tulee vähän yli puolet. Ai, minun pitäis silloin. Tiedät saivan. Pitäis mä otan tästä vähän alle puolet, koska se ei tälle keikkö. Puolet vaan, koska mä en muista varmaan mitään. Näin. Tämä on alle puolet palautan. Koska. Koitan puolet vaan jokin. Hyvä. Laitan tuota murusuosta. Laitapa tähän puolikkaaseen, koska tämä arkeskin tämmöisen olo laittaa. Ai mutta on siellä mikillä, niin en mä sitten tiedä. Siihen voi laittaa koko piirrokkaan. Tai koko paistoksen tätä. Noin. Näin. No. Nyt sitä on siinä päällä ja sitten tota sen jälkeen paistetaan, nyt laitetaan se uuni ja paistetaan uunin keskitasossa 200 astetta, eli 200 astetta ja 30 minuuttia. Näin. Ja keskitasossa, eli laitetaan uuni päälle.
100 tuossa. 200 astetta. Esiin. Mutta näin. Se on vain. Palataan sitten taas astialle, kun homma lähtee tästä. Kun tuota toi. Noin, palataan. No niin, nyt se on siinä ja me laitetaan tää uuni. Me laitetaan se uuni ja se uuni on nyt 200 asteessa, eli 200 astetta. Ja sitten se aika, mitä siellä on, niin on 30 minuuttia. 30 minuuttia, 30 minuuttia, 30 minuuttia uunissa lämpötilassa 200 astetta. 30 minuuttia. Eli uuniin näin laittaa se tonne uuniin lukkiin ja ajastin päälle, että 30 minuuttia, eli puoli tuntia. Nähdään sitten 30 minuutin päästä. Noin, ja nyt otan se piirron pois täältä. Piirro pois. Piirro pois sieltä uunista. Mustikka paistu. Annakko mulla me tökkään täällä ihan. Mitä teki? Pois, ja sitten 15 minuuttia annetaan vetäytyä sen. No se varmaan kun se siitä. Tää on sörkkiä. 15 minuuttia. Vankilan kanssa tykkään. Ja 15 minuuttia annetaan. Ja annetaan se nyt 15 minuuttia vetäytyä. Eli 15 minuuttia annetaan se vetäytyä tuolla. 15 minuuttia annetaan se vetäytyä. Niin kuin näin. Siellä se on se paistos. Ja 15 minuuttia annetaan se vetäytyä. Palataan sitten 15 minuutin jälkeen ja näin poispäin. Karot soittaa! Nyt otetaan tää perseestä. Meiltä otetaan tää. Siinä se meni, mutta joo. Täytyy ottaa, mutta otetaan nyt tätä saatana tätä mustikkapaistosta tästä. Mustikkapaistosta. Paistuu
otetaan. Ja otetaan vaniljakastike siihen myös. Eikö täällä listaa vai ei, katsotaan. Ja otetaan tästä mustikkapaistosta, otetaan tästä mustikkapaistosta. Tästä otetaan mustikkapaistosta. Tämä mustikkapaistosta siitä otetaan sitten. Noin. Tämä siitä mustikkapaistosta. Laitamme päälle vielä tällaista vaniljakastiketta tähän oikein päälle. Mustikkapaistosta otetaan tosta ja sitten tota... Kuten nyt valmis on. Sitten otetaan tästä tämmöinen. Mustikkapaistosta ja vaniljakastiketta. Nyt maistetaan. Aika hyvä. Hyvä. Oi oi. Melkein käy niin, että... Että tuota... Voi sanoa, että... Melkein sulaa suussa ja melkein tulee niinku... Melkein... Melkein. Ei voi sanoa, että... Laajaa. No niin kuin, että... Että... 5/5. Oikein hyvä. 5/5. Nähdään ensi jaksossa. Moikka.